parhaat palat vuosilta 98 vuoteen 2001, joten se on moro kelkan tahdissa. Tervetuloa puolen tunnin ajaksi seuraamaan Kercher King-kisan 5 viime vuoden tapahtumia. Kelkkakunkkuna tunnettu kisa on yksi Suomen suurimmista moottoriurheiluviikonlopuista ja koko maailman suurin moottorikelkkailutapahtuma. Koko kisan historian ajan on upeat puitteet vauhtikamppailulle tarjonnut levitunturi ympäristöineen. Ikävä kyllä vain yksi voi olla kuningas tai kuningatar kerrallaan, mutta jo pelkkä Levin maisemien kokeminen on palkinto sinänsä niin kilpailijoille kuin katsojillekin. Ja nyt katsomaan välähdyksiä kisan ja lajin pitkästä ja vauhdikkaasta historiasta. Vuoden 1998 kisa keräsi Leville yli 200 kilpailijaa. Ensimmäisenä lajina oli enduro, jonka lähtö suoritettiin pareittain. 15 kilometrin rata ajettiin 2 kertaa. Parhaimmat kuljettajat ajavat reitin noin 24 minuutissa. Joni Rinkinen oli yksi suosikeista ja ajoikin enduron parhaimman ajan. Heti Rinkisen kannoilla vain 2 sekuntia jääneenä oli Niko Korsumäki. Jari-Pekka Jumisko ajoi kolmanneksi häviten Rinkiselle 7 sekuntia. Edellisvuoden mestari Tommi Ahmasalo kärsi polvivammasta ja tipahti 13. Rinkinen, Korsumäki ja Jumisko olivat kisan kärjessä ensimmäisen lajin jälkeen. Enduro, aamun ensimmäisenä lajina näistä 3 osakilpailusta ratkaisussa roolissa. Ja tosi kun se heti aamusta aloitetaan, niin sanotaan, että siellä viimeistään lähti viimeiset unihikat silmistä pois itse keltäkin kuljettajalta. Tosi kun se vaihteleva ja vaativa osuus, niin saattaa tulla päivän osalta muutoksia ja sanotaanko keskeyttämisiä, jopa enemmän mitä kelkkakrossia ajatellen. Että hyvin ratkaiseva rooli on, että kyllä enduroista niin kaikki pisteet otettava heti pois, mitä siltä saa. Seuraavana lajina ajettiin mäkikisa. Radan pituus ja luonne vaihtelevat vuosittain ja tänä vuonna mutkia oli edellisvuosia enemmän. Laji on erityisesti kelkalle hyvin rankka. Pari lähdössä startin onnistuminen korostuu, koska ohittaminen ylöspäin menteissä on hankalaa. Veli-Pekka Halonen saa hyvän lähdön ja tekee pohja-ajan. Niko Korsumäki nousee kokonaiskisassa 2. No hill climbissa ratkaisee kelka ja kuski täydellinen onnistuminen, että kelka pitää olla viimeisen päälle, siinä ei saa mitään virheitä olla laitettu ja näin, ja kuski pitää olla täydessä timmissä, että 100% onnistuminen ratkaisee se. Kun pari lähtönä lähdetään, niin se ratkaisee, jos joudut jäät 2. lähdössä, niin se menee pilalle se kiihdytys tai hill climb kokonaan.
siitä ei pysty aikaa saamaan niin hyvää, että siinä on tosi vaikea päästä ohi. Joni Rinkinen jakaa kakkossijan Korsunmäen kanssa. Kahden lajin jälkeen Veli-Pekka Halonen on ykkössijalla, Korsunmäki ja Rinkinen toisena. Seuraavina Tuovila, Jumisko ja Nevalainen. Viimeisenä lajina ajettiin snowcross. Tässä katsojille ehkä mielenkiintoisimmassa lajissa kelkat tekevät jopa 4 metrin ilmalentoja. No tässä kisassa se crossiosuus on tietysti tarkkaan ajettava sen takia, että se on paljon kuskeja ja lyhyet karsintaerät, että se tekee siitä varmaan niin kuin näyttävän ja tiukan kisan. No kyllä, ne on alusta lähtien lähettävä täysillä, että kuitenkin 3 lajia ja pisteerot tulee pieniä olemaan varmaan siellä kärjessä, niin täysillä alusta lähtien. No areena on hyvä, että just päät oli rataa tuolla tekemässä, hyvältä näyttää. Yleisöllähän tämä on näyttävä paikka, kun yleisö näkee koko raan kerralla ja ei tarvitse kiikkoa minkään kasan päälle, kun me mennään mäen päälle. 20 A-finaaliin päässyttä kuljettajaa ratkaisee kokonaiskilpailun voiton. Tapahtumarikkaan cross-kisan voittaa Tomi Ahmasalo, mutta jää kokonaiskilpailun 4. sijalle. Toni Haikonen ajaa 2. ja Niko Korsumäki 3. Sitten kelpokukku! Niko Korsumäki! Kokonaiskilpailun voittajaksi selviytyi Niko Korsumäki. 2. Veli-Pekka Halonen ja 3. Toni Haikonen. Enemmän tuolta, tuolta. Katselkaa toisen. Seuraavana vuonna Kerherkin kisaan osallistui 257 kilpailijaa. Tällä kertaa avauslajina ajettu hill climb oli tyyliltään pidempi ja suorempi kuin aikaisempina vuosina. Ennakkosuosikki Joni Rinkisen kisalta katosi pohja, kun tekniset ongelmat tiputtivat hänet kärjen tuntumasta. Kärjen vauhdista vastasivat Janne Tapio, Harri Antinkaapo sekä Tomi Ahmasalo. Ahmasalo oli heistä ainut, joka pystyi puristamaan radan alle minuuttiin. Enduro ajettiin tänäkin vuonna 15 kilometrin mittaisena ja rata kierrettiin 2 kertaa. Se on tavallaan hiihtolatuu pitkin ajetaan, että se on vähän leveämpää. Puut on vähän kauempana. Nopeus kyllä nousee paljon enemmän just sen takia, että on vähän enemmän tilaa. Kyllä, siellä varmaan reilu 100-120 varmaan mennään. Aina pystyy paremmin vastata, kun on lyhkäinen reitti ja sitten on vähän leveämpää. Kyllä siellä rossimiehetkin tosi hyvin ajaa. Niko Korsumäki ajoi kuin todellinen kuningas voittaen enduron, joka nosti hänet kokonaiskisan 3., kun vielä snowcross oli ajamatta. Muuten hyvin kisa ajanut Janne Tapio menetti ulosajossa ratkaisevat 4 sekuntia ja tuloksena 2. sija. Kolmannen tilan otti 6 sekuntia Janne Tapiolle hävinnyt Jarkko Raivio. Harri Antinkaapo Polariksellaan selvisi 4. sijalle, mikä riitti tässä vaiheessa kokonaiskilpailun 2. sijaan. Tomi Ahmasalon kelkasta katkesi telamatto ja upeasti alkanut kisa oli hänen osaltaan ohi.
Tälle vuodelle pojat on tehnyt vähän vaikeutta tuohon rataan lisää. Tietysti se suosii meitä crossimiehiä, mutta toisaalta se tuo hirveästi näyttävyyttä rataan lisää. Yleisö varmaan tykkää. Tänä vuonna Tapio Janne, joka luokka sitten sen viime vuonna, niin on parantunut. Varmaan nähdään tiukkaa taistelua siellä kärjessä. Snowcross-rata oli tänä vuonna suhteellisen lyhyt, vain noin 350 metriä, mikä takasi endurokuskeille tasaisemmat lähtökohdat kilpailuun. Kärkeen kiilasi ehkä hieman yllättäen Ruotsin Fredrik Nilsson. Takaa tuleva Janne Tapio pystyy kuitenkin ohittamaan Nilssonin jo ensimmäisellä kierroksella. Harri Antinkaapo huomaa Janne Tapion karkaavan ja tyytyy viisaasti varmistelemaan koko kisan toista sijaa. Tapio vetää kaulaa muuhun joukkoon kierros kierroksen perään. Jarkko Raivio taisteli jopa palkintosijoista, mutta hänet liputettiin radalta suksen kärkilenkin irtoamisen vuoksi. Tapiolla oli viimeisellä kierroksella jo aikaa tuuletella ja näin oli historian viides kelkkakunkku saatu selville. Hallitseva kunkku Niko Korsumäki joutui luopumaan kruunustaan, mutta sijoittui kokonaiskilpailun kolmanneksi. No kyllähän pikkusen jäi vähän kaivelee tonne takaraivoon, mutta kyllä pitää olla tyytyväinen tähänkin. Kyllähän se enduro oli, mitä tehdään työkseen tällä hetkellä, että kyllä se ehdottomasti oli paras ja varmin laji myös. Uuden 1000-luvun alussa ajettiin järjestyksessään kuudes Kärcher King. Paikalla oli jälleen parisataa maailman kovinta moottorikelkkailijaa. Yhden päivän aikana ajettiin kolme tiivisvauhtista lajia. Näistä kerättyjen pisteiden perusteella valittiin vuoden 2000 kelkkakunkku. Kilpakelkka kiihtyy 0-100 jopa 3,5 sekunnissa, joten ajovirheille ei jää varaa. Nuo sekunnit tulevat ratkaisemaan tämänkin vuoden kelkkakuninkaan. Kelkkailun suosiosta kertoo muuten sekin, että Suomessa on kaksi moottorikelkkaa jokaista moottoripyörää kohti. Millennium-kisa aloitettiin endurolla ja rata oli entistä raskaampi ajaa. Kaksi kierrosta peräti 25 kilometristä rataa takasivat sen, että kestävin mies voitti. Ja nyt tää lumi on sitten, ja kelkka, kulkuneuvo on sitten ihan eri, että kyllä tää vähän herran kanssa kahden on ajamista, mutta enduro on kumminkin, että todennäköisesti näistä kolmesta se enduro on kumpikin silti lähellä, niin kuin läheisin laji meillä. Se on taas tää lumi ja tää kulkuneuvo, että se on ihan eri ajaa puiden välissä kelkalla kuin moottoripäällä. Numerolla 196 ajanut Toni Lauhaluoma lensi Joni Rinkisen ohi kolmanneksi. Tässä edellisvuoden rovaniemeläiskuninkaan Janne Tapion tyylinäyte. Tapio oli kerännyt jo kolme kansainvälistä arvotitteliä ja haki selvästi sellaista leviltäkin. Tapio sijoittui endurossa toiseksi, kun Tomi Ahmasalo otti tällä kertaa ykköspaikan peräti 20 sekunnin etumatkalla. Mutta ei missään tapauksessa helppo, koska sinne kiivetään mäen päälle mahdollisimman nopeeseen tahtiin. Ja tyylejähän on monia. Oma tyyli tuppaa olemaan vähän semmoinen tänne roikkuu. No totta kai siinä nyt kanttikin pitää kestää, koska onhan siinä pari mutkaa ja siinä vaiheessa on jo vauhti aika kova.
Tomi Ahmasalo piti siis kokonaiskilpailun ensimmäistä sijaa ennen Hill Climbia. Janne Tapio kiihdytti paremmin ja Ahmasalo tippui kolmanneksi. Vielä viimeinen ratkaiseva laji oli edessä kuninkuuden ratkaisemiseen. Tilanne oli tällä hetkellä Janne Tapion eduksi, mutta kisa oli vielä kesken. A-finaalin 20 parasta ovat valmiit. Janne Tapio ottaa kärjen haltuun. Toiseksi lähdön jälkeen kukas muu kuin Tomi Ahmasalo ja kolmantena Joni Rinkinen. Joka kierroksella kelkat syövät kumpareiden pohjasta lisää lunta teiden radan entistä pomppuisemmaksi. Janne Tapio pystyy pitämään Ahmasalon takanaan loppuun saakka ja ensimmäistä kertaa kuninkuuden voittaa peräkkäisinä vuosina sama mies, Janne Tapio. No, startti onnistui tosi hyvin ja kisa oli kyllä silleen tiukka, että mä näin, että Tomi tulee perässä koko ajan ja painosti kovasti ja siinä oli paljon kierroksilla ohitettavia ja joutui olemaan todella tarkkana, että ei niiden kanssa joutunut mihinkään ongelmiin ja ei ollut niinku varaa kyllä missata mitään, että ajat tosi tarkasti ja sitten vasta kun näin ruutun lipun, niin alkoi niinku helpottaa, että ei yhtään sitä ennen, että tuo 15 minuuttinen erä tuntui todella pitkältä. Vuoden 2001 kelkkakuninkuutta tuli tavoittelemaan yli 250 moottorikelkkailijaa. Kelkkakuninkaan arvonimeä pitävän Janne Tapion ensimmäinen päivä alkoi levillä uppoutumalla paperitöihin. Kilpailun ensimmäisenä lajina oli 50 kilometriä pitkä enduro. Mikko Korsumäki otti veljeltään Niko Korsumäeltä toisen paikan. Janne Tapio ottaa jo tutusti vireällä lynksillään ensimmäisen sijaan. Tomi Ahmasalo oli tänä vuonna viides ja Rinkinen vasta kahdeksas. Toisena lajina oli Hill Climb. Janne Tapio otti myös Hill Climbin voiton keräten jo toisen ykkössijan, kun enää yksi laji oli edessä. Samuli Junttila otti yllättäen toisen sijan kokonaiskilpailussa tällä lähdöllään. Toni Rinkinen oli Hill Climbin kolmonen ja nousi siten kokonaiskilpailussa neljänneksi. Niko Korsumäki kipusi viidennelle sijalle kokonaiskilpailun kolmanneksi. Kelkkakuninkaat vuodesta 1995 ovat olleet Tuomo Forssell, Janne Nevalainen, Tomi Ahmasalo, Niko Korsumäki ja sen jälkeen Janne Tapio jo kahdesti. Näyttää siltä, että hattutemppu on tulossa Tapiolle, mutta kaikkihan on mahdollista. Pistetilanteessa Tapiolla on 2 pistettä, 1 piste kummastakin lajista. Vertauksen vuoksi esimerkiksi Joni Rinkinen oli 7. endurossa ja 3. Hill Climbissa, jolloin kokonaispisteitä kertyy hänelle 10. 10 pisteellä hän siis sijoittuneena kokonaiskisan 4. Ja
viimeisen lajin eli snowcrossin. Jälleen 20 parasta on valikoitu crossin lähtöön. Ahmasalo ei välittänyt Janne Tapion ennakkosuosikkiudesta, vaan otti ykköspaikan. Vaikka Janne Tapio jäisi tässä vaiheessa toiseksi, tietäisi se silti kokonaiskisan voittoa. Korsumäki oli päättänyt kuitenkin nousta kolmannelta sijaltaan. Ahmasalo ei antanut tuumaakaan periksi, vaan ajoi tarkasti ykköspaikkaansa. Ahmasalo ja Tapio näyttävät olevan tyytyväisiä sijoituksiinsa. He ohittavat häntäpään kuljettajia kierroksilla. Tapio teki pienen virheen, mutta sai kelkan hallintaan. Korsumäki menisi varmasti mielellään Tapion ohi, jos tuo vielä toistuisi. Ahmasalo tuuletti snowcrossin voittoaan hänen takanaan kolmannen kuninkuutensa levillä varmistanut onnellinen Janne Tapio. Vielä onnittelut ja voittaja tähtivät kohti palkintojen jakoa. Juhlimiseen oli aihetta. Yli 230 kilpailijaa oli jälleen tänä keväänä tullut kruunaamaan kuningasta Levin maisemiin. Sään puolesta 8. Kercher King alkoi lupaavissa merkeissä ja kaikkien tunnelmat olivat korkealla. Tämähän on tiukkaa vääntöä tässä. Tämä on hyvin tiukka ottelu. Ja jälleen vyöryvät oranssit sieltä. Tämä kisa on aina kyllä vaikea voittaa. Että mä oon ollut tosi onnekaskin, että on pystynyt tämän kolmena vuonna peräkkäin voittaa. Mutta en tiedä, kovasti on nyt tehty töitä tässä nämä muutama päivä, mitä oli mahdollisuus käyttää tähän. Me tuossa tultiin maanantaina vasta tuolta World Cupin osakilpailusta Norjasta ja se kiirettä on pitänyt kelkkaa huoltaa ja tietenkin etsiä siihen parempia säätöjä sitten myös kohdalle. Mutta en tiedä. Se huominen näyttää. Se on aina motorsport-hommista, kun on puhe ja kyse, niin kyllä silloin pitää olla onnea mukana ja kaikkea muutakin. Näin vähällä ajamisella niin ei niille kyllä pysty näyttää. Et kyllä tämän alan erikoismiehet menee semmoista kyytiä, että ei siihen tällä harjoittelulla pysty. Perjantai-iltana ajettu ylämäkikisa ei ollut osa kuninkuustaistoa, vaan show-henkinen kisan aloitus. Janne Tapio! 150 metrin hurjia kiihdytyksiä seurasi yli 1000 kelkkailun ystävää. Kaikki tänä vuonna ilmeisesti on kunnossa. Joo, kyllä kaikki on kunnossa. Tämä viikko on taas paiskittu kovasti hommia, että saatu kelkat laulaa täällä konkurssa kunnolla. Että huomenna nähdään, miten menee. Mulla on nyt alla tämä 800, tämä nyt on vähän ärsympi peli, mutta katsotaan nyt, että miten tämä nyt kiikkuu tätä mäkeä ylös. Ja näin se käy! Lauantai-aamuna alkoi totisempi taisto kuninkuudesta 32 kilometrin endurolla. Rata kierrettäisiin kerran. Katsomoalueelle oli saapumassa jopa 10 000 katsojaa. Hieman yli 200 kelkkaa oli ajanut, kun pahin mahdollinen tapahtui. Kisa keskeytettiin, syyksi ilmoitettiin onnettomuus. 36-vuotias eteläsuomalainen A-sarjan kelkkailija kuoli onnettomuudessa suistuttuaan radalta. Varikon tunnelmat olivat synkeät, kun tietoa onnettomuuden vakavuudesta ja kisan mahdollisesta jatkumisesta odoteltiin. Kun keskeytysilmoitus tuli, kilpailijat hyväksyivät sen yksissä tuumin.
erikoiskokeella yksi noin kilometrin lähdön jälkeen. Kilpailija todennäköisesti menetti kelkkansa hallinnan ja menehtyi ulosajossa saamiinsa vammoihin. King 2000 kilpailu on keskeytetty tuomariston päätöksellä. Tämän jälkeen pidämme minuutin hiljaisen hetken. No kyllä tunnelmat on maassa, että moottoriurheilussa aina joskus saattaa tämmöisiä tapauksia sattua ja silloin kun se sattuu semmoisessa kisassa, missä itse on mukana, niin kyllä se vetää mielen matalaksi, että aivan kamalat fiilikset. Tästä nyt ei ole montaa tuntia kulunut, mutta niin ehkä ei se oikein päässä vielä kerennyt muotoutuakaan nämä ajatukset niin kuin kohdalle, että varmaan lähipäivien aikana pystyy niin kuin käsittelemään paremmin. Kyllä se olisi tosi vaikea ollut jatkaa ja välttämättä kaikki kuljettajat ei olisi lähtenyt enää ajamaan tämän jälkeen. Ohjaajat on sitä mieltä, että palkintorahat muutetaan rahaksi ja annetaan tämän omaisille. Joo. Omaisille mahdollisesti osallistusmaksusta niin paljon kuin on mahdollista, joo, niin pidätetään sinne. Ihan pakolliset kulut vain järjestäjälle ja lopulta. Ensi vuonna Kercher King -kelkkakunkku kruunataan jälleen Levitunturin upeissa maisemissa. Nyt siirrymme nauttimaan kesäisemmistä vauhtilajeista. We'll be right back.